taas kaikille, Noora täällä. Tänään mä puhun vähän mitä tarkoittaa vernissaaminen ja miten se tehdään. Vernissaahan on lakka, joka laitetaan sitten kun öljyvärimaalaus on täysin kuiva ja valmis. Perinteisiä vernissojahan voi vasta laittaa työn päälle, kun se on ihan täysin kuiva. Ja se, että milloin se työ on ihan täysin kuiva, niin se riippuu ihan siitä, montako kerrosta sulla on maalia ja kuinka paksuilla kerroksilla sä maalaat. Ja milloin sitä perinteistä vernissaa usein on saanut laittaa, niin se on vasta noin puolen vuoden tai vuoden päästä siitä, kun se maalaus on valmistunut. Eli se on ihan hirvittävän pitkä aika esimerkiksi sille, että jos sut on tilattu työ, jonka sä oot tehnyt öljyväreillä ja se pitäisi saada asiakkaalle, niin sun pitää odottaa puoli vuotta tai vuosi ennen kuin se on täysin kuiva ja sä voit laittaa viimeisen lakkakerroksen siihen päälle, joten se ei ole kauhean kannattavaa. Mä tein hieman tutkimustyötä, löysin Gamblinin tuotteista tämmöisen tuotteen kuin Gamwar, joka on Gamblinin oma vernissa. Ja tässä on hienoa se, että tämän voi laittaa työn päälle silloin, kun se työ on kosketuskuiva. Eli silloin, kun sä kosketat työtä eikä siitä jää sun sormiin enää mitään jälkeä, niin silloin sä pystyt laittamaan tätä tavaraa siihen. Tää siis antaa sen työn hengittää ja jatkaa sitä kuivumista, vaikka tää on laitettu siihen päälle. Jos olette miettinyt käynyt jossain taidegallerioissa tai katsonut just kaikkia tosi vanhoja maalauksia, mitkä on tehty öljyväreillä, ja mietitte, että miksi ne on kaikki semmosia oudon semmosia rusehtavia ja kaikilla on semmonen jotenkin semmonen rusehtava fiilis niissä, niin se johtuu oikeastaan vaan siitä, että siihen aikaan kun ne maalaukset on tehty, niin käytettiin vernissaa, joka kellastui ajan mittaan. Vernissahan on poistettavissa oleva aine, eli sen pystyy poistaa liuottimella varovasti siitä työn pinnalta. Kun vanhoja tauluja esimerkiksi kunnostetaan, niin niistä otetaan se vanha vernissakerros pois, joten ne alkuperäiset kirkkaat värit tulee sieltä ihan eri tavalla esille kuin sen kellastuneen ja likaisen vernissan takaa katsottuna. Ja tässä Gamwarissa on myös se hyvä puoli, että tää ei just kellastu eikä muuta sitä työn värejä huonoon suuntaan. Tää vaan tuo niitä värejä silleen vähän rikkaammiksi ja kirkkaammiksi ennen kuin tätä on laitettu. Gamblinin tähän on kolme eri vernissaa. On kiiltävä, puolikiiltävä ja matta. Mä en tykkää niin siitä ihan kiiltävästä fiiliksestä, mikä siitä tulee, koska tietyissä kohtaa, kun valo esimerkiksi osuu siihen maalaukseen, niin se kiiltää niin paljon, että sitä ei niin kuin nää sitä maalausta kunnolla, joten mä tykkään käyttää siitä puolikiiltävää. Jos tiedätte jo valmiiksi, että mistä kiiltävyysasteesta tykkäätte siinä loppumaalauksessa, niin ostakaa suoraan vaikka sitten se. Mut mä en ihan ollut varma siitä, niin mä ostin tän kaikkein kiiltävimmän. Sitten mä löysin semmosen kikanin, siis Gamblinin YouTube-kanavalta, että kun tätä Gamwaria ja heillä on tämmönen Gold Wax Medium, maalausmediumi, ja tää on täysin mattainen. Ja tätä, kun sekoittaa ton Gamwarin kanssa, saa semmosen puolikiiltävän vernissan aikaiseksi. Ja tätä voi laittaa ihan sellaisenaan, ja siitä tulee sitten mattapintainen suojakerros sille maalaukselle. Itse on koittanut kaikkia tekniikoita, ja mä tulin siihen tulokseen, että mä tykkään siitä puolikiiltävästä lopputuloksesta omissa maalauksissa. Mä käytän tätä tuotetta oikeastaan vaan öljyväreen vernissaamiseen, vaikka tässä lukee myös, että tämä soveltuisi akryyliväreille, mutta en ole laittanut niiden päälle. Niissä mä tykkään käyttää spray-pullossa tulevaa loppuvernissaa. Tämä on Talents-merkiltä. Ja tämän laittaminen on yhtä helppoa kuin työn fiksatiivaaminen esimerkiksi. Tätä vaan sekoitetaan kunnolla ja suiskutetaan mielellään jossain ulkona tai parvekkeella tai hyvin tuuletetussa huoneessa. Mä oon nostanut kans tämän puolikiiltävänä. Miksi työt ylipäätään kannattaa vernissata? Se suojaa sitä työtä tulevaisuudessa. Ja esimerkiksi mä oon kuullut myös semmosen tarinan, olikohan se meidän kuviksen opettaja, joka sen joskus kertoi, että oli asunnossa ollut tulipalo, et se ei ollut koko asunto palannut, mut kumminkin, että koko asunto oli täynnä nokea. Ja siellä oli eräs maalaus, joka ei ollut siis palannut, mutta se oli täynnä nokea, niin se pystyttiin pelastamaan sillä, että siinä oli vernissä kerros päällä, joka sitten poistettiin ja laitettiin uusi kerros päälle, niin taulu oli, sille ei olisi tapahtunut yhtään mitään. Siinä on yksi hyvä esimerkki, miksi kannattaa vernissata taulut ja suojata niitä. Ja öljyväreillä maalatessa, kun usein käytetään erilaisia maalausmediumeita, niin osa niistä on mattaisempia, osa on kiiltävämpiä. Niin kun työtä katsoo, niin siinä saattaa olla kiiltoeroja eri kohdissa. Ja vernissä myös tasoittaa se erinasteiset kiiltävyydet siinä taulussa ja luo siihen semmoisen nätin lopputuloksen. Tänään vernissaan teille
muutaman mun taulun, pari on öljyvärimaalausta ja yksi on akryylivärimaalaus, niin näette ihan konkreettisesti, miten se tehdään. Eli te tarvitte jonkun pensselin, mitä käytätte vernissaukseen. Mä oon pyhittänyt kokonaan ihan yhden pensselin pelkästään vernissaukseen, koska se saattaa mennä vähän ehkä pilalle siitä, ettei sitä sitten voi käyttää enää muussa maalauksessa. Sitten te tarvitte jonkun tommosen astian, mihin te laitatte sitä vernissaa. Sitten te tietenkin sitä vernissaa. Mä sekoitan Gamblinin Gold Wax Medium maalausmediumia tohon mun vernissan sekaan, että mä saan siitä semmosen puolikiiltävän. Sitten kannattaa pitää myös siinä jotain paperipalaa sen työn alla niin, että se on vähän isompi kuin se työ, että saatte sitten myöhemmin nostettua sen siitä ja kuljetettua sen sitten kuivumaan. Palettiveitsi ei ole välttämätön tässä hommassa, mutta mä käytän sitä sekoittamiseen. Eli mä laitan ton paperin tonne työn alle niin, että sieltä näkyy vähän paperia, josta mä saan sitten kiinni ja nostettua sen. Koska mä tuun vernissaamaan myös ton työn joka sivun, niin se on sitten vähän vaikeampi kuljettaa koskematta siihen työhön. Riippuu sitten vähän työn koosta, että kuinka paljon tarvitte tuota vernissaa. Mä en nyt tässä, kun mä vernissaan vaan muutaman taulun, niin en tarvi kovinkaan paljon sitä. Laitan sitä ihan pienen lorauksen tonne kulhoon. Ja kannattaa pitää jotain paperia siinä käden ulottuvilla, että jos tulee sotkua, niin saa sitten saman tien pyyhittyä pois. Sitten toi Gold Wax Medium on tosi tollaista tahmeeta tai pastamaista ainetta, jota mä otan tuolla palettiveitsellä. Mä otan sitä vähän tuohon palettiveitseen ja laitan sitä tuonne purkin pohjalle. Tämä vaihe saattaa kestää hetken aikaa, kun ton sekoittaa tuonne vernissan sekaan. Mutta sitä sekoitellaan niin kauan, kun se on semmoista tasasta litkua. Eiköhän pistetä vähän vauhtia tähän sekoittamiseen. Noin, nyt se alkaa ole aika tasasta ja siitä tuli vähän tuommoista sameempaa, mitä toi suoraa purkista oleva vernissa on. Sitten mä vaan otan vähän tuota vernissaa mun pensseliin ja alan sitä sitten sutimaan vaan työn päälle. Kannattaa vetää sillä pensselillä ristikkäisiä vetoja, että sä saat sen vernissan joka pieneenkin koloon, mikä siinä maalissa saattaa olla. Etenkin jos maalaa sitten vähän paksummilla pensselivedoilla. Varmistaa vaan, että joka paikka on päällystetty vernissalla. Siitä ollaan mun mielestä vähän eri mieltä, että onko parempi laittaa ohuita kerroksia vernissaa vai yksi paksu kerros vernissaa, mutta itse mä tykkään laittaa yhden ohuen kerroksen vernissaa. Sitten mä myös laitan ihan tonne sivuille saakka sitä, koska mä oon maalannut myös tämän taulun sivut, että sekin maalikerros on sitten suojattuna siellä. Niin sen verran kannattaa ottaa isompi paperi tonne alle, että saa sit sieltä kiinni ja kannettua sen työn sitten kuivumaan. Tässä näette vähän sitä, että miten se eri mediumit kiiltää eri tavalla, joten nämä kiilot saadaan sitten tasoitettua just tuolla vernissaamisella. Tässä näette vähän, no nyt on mustavalkoinen kuva, mutta se tuo siihen myös mustavalkoiseen maalaukseen tuollaista syvyyttä niihin väreihin. Mennään tää vernissaus kanssa vähän nopeennettuna. Sitten kun olette saanut koko työ vernissattua, niin antakaa sen kuivua ainakin yön yli tasaisella alustalla, mieluiten jossain pöydällä, missä sitten ei pääse mitään roskia lentelemään sinne. Tässä näette sitten vähän, miten toi eri kiiltävyysasteiden vernissa näkyy sitten tuossa työn pinnalla. Unohdin noissa ensimmäisissä maalauksissa kuvata tämän vaiheen. Mutta siis kannattaa ottaa joku puhas sivellin, jolla huiskuttelette sitten kaikki pienet roskat ja pölyhiukkaset siitä työn pinnalta pois, ettei ne sitten mene sinne vernissan mukana ja jää sitten siihen taulun pinnalle kiinni. Tämä on nyt akryyliväreillä tehty työ, johon mä käytän Talens-merkkistä spraypullossa tulevaa vernissaa. Mä vein tämän työn parvekkeelle. Meillä on yksi lasitettu parveke, niin sinne ei pääse sitten ulkoa
tulemaan mitään ylimääräisiä roskia. Sitten vaan kunnon sekoitus purkille ja sitten vaan suihkutellaan sitä semmoinen tasainen kerros siihen työn päälle. Toi spraypullo vernissä haisee jonkun verran, joten siksi mä suosittelen, että tehkää se jossain ulkona tai parvekkeella. Tai sitten tuuletatte tosi hyvin huonetta, jos ette pysty viemään sitä ulos. Ja se kannattaa jättää kans sitten tuulettumaan sinne ainakin muutamaksi tunniksi. Sitä voi sitten kokeilla, että milloin se on kuiva ja ottaa sen sitten sisälle. Sitten tietenkin pensseli kannattaa pestä, koska toi kovettuu ja pensselistä tulee sitten käyttökelvoton. Eli mä pyyhin siitä kaikki ylimääräiset vernissat pois. Mä pyyhin myös mun purkin puhtaaksi tosta vernissasta. Mä puhdistan tuolla Gamblinin Camsol Mineral Spirit -ohenteella mun pensselin. Eli mä vaan kuljutan ja taputtelen sitä, että mä saan mahdollisimman paljon tuota vernissaa tuosta pensselistä pois. En ole saanut sitä näyttämään kuin uudelta tämän vernissauksen jälkeen, mutta kunhan saa mahdollisimman paljon sitä pois, niin se on tärkeintä, että sitä voi sitten käyttää jatkossakin vernissaamiseen. Ja sitten mä vaan pyyhin talouspaperiin pensselin mahdollisimman kuivaksi ja jätän sen sitten kuivumaan pöydälle. Kiitos paljon, hyväksytte katsoa tämän videon ja toivottavasti tämä video oli teille hyödyllinen. Jos ette vielä seuraa mua täällä YouTubessa, niin painakaa tuosta alhaalta seuraa-nappiin, niin ette missaa sit mitään tulevia videoita. Jos ette vielä seuraa mua myöskään Instagramissa, niin mut löytää sieltä saman nimellä, Noras Art Gallery, niin sinne mä laittelen sitten vaihekuvia ja kerron sitten, milloin tännekin on tulossa uutta videota. Jos teillä on vielä jotain kysyttävää maalausten vernissauksesta, niin kyselkää ihmeessä tuossa alhaalla kommenttiboksissa, niin jutellaan siellä lisää. Tässä oli kaikki tällä kertaa, ja me nähdään ensi videon parissa. Moi moi!